Moi kaikki! Pitkästä aikaa video ja ajattelin, että jossain vaiheessa laitan kiitosvideon tänne ja kiitos tosi paljon kaikki äänestäjät, että teitä on ollut siellä kuitenkin aikamoinen joukko, että Tervon kunnanvaltuustoon tuli paikka, että kiitos siitä. Hyvinvointialueelle en päässyt mukaan, mutta siitä ei lonnistuta. Katsotaan 4 vuoden päästä uudestaan, mikä on tilanne. Mutta siis tulin iltakävelylle. Täällä on aivan ihana ilma, linnut laulaa ja aivan ihana auringon lasku on. Että oli pakko tulla napsimaan tänne kuvia ja tuonne sitä sitten mennään töitä tekemään. Pakko laittaa vielä tuosta sillastakin kuvaa, että miten ihana utuinen ja usvainen toi on. Aivan ihana ilma. Niin nättiä, niin rauhallista. Mä oon varmaan kyllä ihan räjähtäneen näköinen, koska mä oon tehnyt aikamoisen työputken tällä viikolla. Huomenna jatkuu vielä työt, niin on vähän ehkä semmonen fiilis, että on kaikkensa antanut. Mutta tämä tili jää tänne elämään. Että mä laittelen tässä tännekin viestiä, että mitä mulle kuuluu ja miten menee ja mitä asioita tulee tehtyä ja missä on oltua mukana ja semmoista. Mutta vielä iso kiitos kaikille. Mahtavaa, että olette mukana. Moikka!